Juu, elikäs nyt sitä mennään. Ei vittu. Joo, tää meni tää päivä tälleen, että auto peläsi muuten ihan jees, mutta tasa tuli joku aivopierro ja piti sitten ottaa oikein kunnolla kytkinpommia, niin vittu perähän sitä losahti saatana. Muutama ratas aivan vittu pillun päreiksi ja näin, mutta ihan omaa tyhmyyttään kanssa oli. Koskaan kannattais tämän tehosella varsinkaan vakioperällä lähteä kytkinpommia kokeilemaan, että siitä ei tuu mitään muuta kuin vittu sanomista. Ja näin nyt ei nykäisikään kovin pahasti. Mutta joo, jatketaan sitten. Ei ihan näin